Valkoposkihanhet kerääntyvät pesimään kolonioihin usein jokitörmille tai jokisuistoihin. Monesti pesät ovat sijoittuneet ison petolinnun tai lokin pesän lähistölle, sillä nämä aggressiiviset pesän puolustajat häätävät muut pedot pois. Tutkimuksissa parhaiten valkoposkihanhien pesinnät onnistuvat muuttohaukan pesän lähellä. Piekana tai isolokki eivät häädä yhtä tehokkaasti. Ilman suojaa valkoposkihanhien pesintämenestys on heikko. Iso riski valkoposkihanhen elämässä on sulkasatovaihe, jolloin aikuiset linnut ovat kuukauden lentokyvyttömiä. Pesimättömät tai pesinnässään epäonnistuneet sulkivat ensin kokoontuen parviin heinäkuussa. Emot poikasineen sulkivat elokuussa. Lentokyvyttöminä maapetoja paetaan juosten ja uiden. Jalkavialliset hanhet päätyvät muun muassa naalien ruuaksi. Sorsalinnut pyrkivätkin olemaan sulkasatovaiheen turvallisessa ja ravintorikkaassa paikassa.